Hei, olen shakkari. Tervetuloa Leikisän online-shakkin oppimisen maailmaan. Shakkikoulussamme lapsesi voi oppia shakkia 1 tai 2 kertaa viikossa pätevän shakkiohjaajan johdolla pienessä ryhmässä. Opetamme lapsia 5-vuotiaasta alkaen aloittelijasta kilpailutasolle asti. Shakkarin menetelmät ovat peräisin Unkarista, shakkikoulusta. Unkarissa lapset ovat jo vuosia oppineet shakin säännöt ja pelin tärkeimmät teoriat suositusti verkossa. Ja monet lapset myös aloittavat shakkiharrastuksen ja saavuttavat kansallisia huipputuloksia. Vaikka shakkikoulumme ensisijainen tavoite ei ole kilpaileminen, vaan taitojen kehittäminen shakin avulla sekä shakin pelin popularisointi ja rakastaminen, olemme silti ylpeitä pelaajistamme, jotka voittivat kansallisia mestaruusmetaaleja Unkarissa. Tämä shakkikoulu alkaa nyt Suomessa vuonna 2024. Menetelmämme ovat leikisiä ja vuorovaikutteisia. Shakkikoulussamme tällä hetkellä opettaa 4 suomea puhuvaa opettajaa. Ilmoita lapsesi ilmaiselle kokeilutunnille ja tapaamme verkossa Zoomin kautta. Voimme keskustella ja löytää hänelle parhaan oppimismahdollisuuden. Odotan innolla tapaamistasi.